Vain tuolla saa satalle voi, niin mä kiilin jo. Mä oon... Kato. Helposti! Yes! Melkein kaksi levu. Yes. Ah, sun saa käydä. Nyt kohdalla laittaa kunnon. Tää on muuten oikeesti aika hyvä. Jos mä nyt näen tää minkälainen tän on. Hei! He! Pitä! Okei. Okei. Mä olis ihan hullun tämmösen. Mulla on muuten vielä aidompi. Tauta. Team, let's to do all the what you can. Nope. Missä mun ultra sniper scope? Eiks tähän muka saa sitä? No, tähän saa vaan normi sniper scope. Hei, paskapeli. Mitä tarttuu? No tää oli kyllä ihan hullu tämä. Pidetään tuo ja... Tää on mulla kaikki dragonit tässäkin. Äijä. Jos mä haluan jonkun... Tää on... Joo. Tää on kohta samanlainen ase kuin mun HDR. Sitten mun pitää vielä saada kaikki schoolsit tähän, niin sitten on samanlainen kuin mun HDR. No niin, nyt otetaan tähän. Mis? Okei. Okay. Allagi. Joo. Ei, niin nyt mä laitan se snipputyypin. Äijälo, rutta mä halusin tän tyypin. Niin vai Joenas? Mennään pelit chattiin. Niilasta joo! Niin joo, terve, terve. Terve, terve. Terve. Niila, mä vedin äskeisessä matsissa 200 metrin päästä ilmasta jonkun oskopella. Ei pelottu Battle Royale. Etsähän sä pysty joinaa tänne. Mitä Battle Royale on? Me ollaan lobbyssä. Idiot. Onks tää nyt hyvä? No on tää olla nyt. Tää ruskee väri tästä tyypissä oikeesti vähän. Me katsotaan tätä keulapittikin. Täällä tehtiin Fransin kanssa joskus. Oh, niin joo, sen mä tiedän to. Oh my god. Oh my god.
tää puhe tähän lagaa? No jes, tienet. Oh, I'm just okay. Oh, fine, aye. Nyt vähän tätä peliä Ampan kanssa. Yeah. Black Ops 2, Niillä, tai ihan hullu mopo ääni. Nyt kuunnelkaa. Tää on ihan kunnon ääni. Tätä AK-47 on paras. No kar on paljon parempi. Ei mulla on vielä AK-47 mitta. Sä saat se 50 levulla vissiin. 100 levulla ei saanut mitään. 105 levulla saa. Hei, kato, kato, tää osuu päähän. Oho, ei osuukaan. Jos toi osuu johonkin tyyppiin. Tässä on tää hieno puukko tässä. Tänne, kato. On tää puukko tässä edessä. Oh my god. Mulla on nyt tässä tällainen termoskouppi. Luulepa, joo, mikä skouppia? Niillä on joku poroaja ja niillä käytössä Mennään tänne niputtaa. Rakkaanne. Mihin? En saa sitten kauheasti tässä mapissa. Tässä mapissa on hyvä. Mä käytän tässä ihan sun totkeessa. Ei oo oikein kaikissa mapeissa ei oo. Ai, vertti käyttää sniperia. Mä vedän vaan noskapeja. Miten mulla on mukaan neljänsiä? Älä jaksaa. Älä ATV-llä. Miten me ollaan mukaan neljänsiä, jos me ollaan ekoja? En mä käytä nyt tätä sniperia, mä käytän enemmän marksmanita. Tässä mapissa se on lopputaistelus vähän huono. No siinä tietyssä mapissa on ihan sika hyvä. Mä en tiedä mikä se mapi on. Kyllä se sniperi on kaikissa ihan hyvä. Ja jos joku tulee tänne, niin on mitä sanoa. Kato, täs näkyy, että mä oon hyvä tällä. Ketä jo kiilistä juttuja? Vittu mä ammuttiin sielläkään. Läpää! Okei. Mä oon nyt sniperi, Mä en nyt millään markkmanilla mitään. Mä pelaan snipulla. Mä sain AP, niin mä käytin sitä ennen. Ihan crazy. Mä oon crazy anteeksi. Mä
Sano mihin menee ne pakkas mäki. Kato. Kurkkaa jo. Kurkkaa jo. Kurkkaa jo. Siitä siili. Kui vitsi mulla lakaa tää. On jo alue liikki. Hei, kattokaa mun striimiä samalla. Mä vedän joka ihan hulluin skopeen, esimerkiksi toi. Tos äijä, ei. Aha, tormi. Aha. No jotkut pitää kunnon tähtäimillä. Mä vedän vaan ilman tähtäimiä tänä. Mä oon kunnon Simo häyhärttän. Vetelee kaikki pää. Kai tossa äijä. Mä löydän vedoit tossa äijä. Hyvä, jos löytää sniperin, on hyvä spotin, niin kyllä se on sitten ihan sijairan. Niin onkin. Niin kun mä löysin äsken, mut tulis tuonne. No! Joo! Voinkapa katsoa tää mun spehi, kun hetkone! No joo! Tämä on vasta hyvä. Mut kun tässä ei kun... No, mutta kun stormi tulee koko ajan. Harmetta kuoli. Minä olla ihan hullu katsoja. Tässä minun live-striimissani. Mä yks kiinni, että puu. Okay, ei ole koittaa vetää tuota. Onko tää yks kengä sitten? Rutta! Onko tää äijä on täällä? Kuka ei ookaan? Kuonhan se täällä? Ei, ei kuollu. Miksi? Okei, se poran vaan. Ai sä et käytä tölkkiä, mä käytän tölkkiä. Mahan syöksyn maahan Suomi perkeleen teillä. Ai kato, mulla on lippu. Mä en päällä. Mä et tiedä on. Joo. Kato tää paikka. Ei vitsi, tuolla katolla on sikani. Kuka ei katolla? Mä ei tää on tappu. Mappa, miten sä päästän? Tänne. Mä oon tässä. Mulla on kolme.
Tulkaa superstoren katolle. Minne tuon? Ha? Mä oon vaan tässä. Tampo, mille sä pääset tänne? Mihin tänne? Mihin? Mihin tonne? Sitten mene tänne. Tulkaa jatko katolle. Katolle. Pää. No osu. Miks sä tulet juuri? Edin aina. Hostile dropping into the area. Watch the side. Lampo, mulla on kyllä liikkua, että ei mene. Ei, mä kuolin. Tappo teille. Kolme edelleen! Me oletko kuuro? Mulla on varmaan, kun me sniputetaan, jos ei rutoa puskis. Häh? Varmaan, kun me sniputetaan, jos ei puskis. Alue. Joo. Totta kai on. Käyttäkää toista. Mitäs vai? Miksi se Frans, kun se vähän taakoo 14? On sitä kaksi. Ai, on pussu kaksi. Ei oo aakoo 14 kai. Samppa, samppa, samppa! Ajo, ajo! Yeah, hold on. Toinen asia, mitä mä varjoin sinua. Mä ajoin äsken tyypin päälle, mitä tuomaan sitä. Tässä on äijä. Tosta noin äijä! Ammuin hyvä. Ammu sitä! Jes, hyvä. Naista saitte, se asti. Jes, mulla on yksi pakko. Siinä on yksi, hei. Jätkä sinä. Ne mä tuun sinne. Joo, mut se naitatti. Ui! Jes, mä tapoin ykkösen. Keuli. Mä kyllä vaan pelleilin, että mä sain kyllä 5 tappoa tulla pelleilyttä. Aikanaan. Eikuhä? Mä sain siis 3 tappoa. Eikuhä? Mitä? Mä sain niin 3. Eikuhä? Kaksi tappoa. Johan. Oha, siinä ei. No totta kai. Hoita kikke. Let's go. Hei Frans, mä näin etsi tän alueen tota. Ai. Ei vitsi, mä en kerro näin tossa. Toi on hyvä paikka. Niin kun tammattiin joku jonne porasi ihan täysiä sinne. Kurva! Tälleen pora vaan. Jos toi asuu tohti piittiin, se on hyvä juttu, ei osu. Ottakaa niin paljon ykkösi, kun on mahdollista. Ykkösistä saa 5 paljon. On menossa ottaa koko ajan. Sillä ei eikä tiedä mikä on hyvä nukupaikka tuo. Voittaa, että me saadaan maalle. Ei lää jaksa. Ykkönen. Ei, lataa. Ykkönen siellä sisällä.
Tai... Niillä kato, miks mä ei, se, siinä on yksi äijä siinä. Ei, miten mä kuolin? Miten? Miten? Ei, siinä on kaks nykkö. Pikkutalon sisällä on kaks nykkö. Kaks ykköstä. Ottakaa please. Toinen ottaa sniperin pois. Muuten pärjää. Pärjätäänhän. Täällä on liikaa länkäistä. Se on just hyvä. Jes, mä sain ykkönen pois. Jes. Mä oon just... Oisin saanut sen. Ottakaa nyt nopeasti jonkin blokki pois se sniperin. En oo ottamassa pois sniperia. Ja mä voin ottaa. Et nyt tota. Ei enää mitään järkeä tässä lopussa, että on tää sniper. Paska. Mä tässäkin voin. Ota joku, ota vaikka MP5. Et, yes. Tai joku mikä sulla on hyvä. Tossa on jo. Mä otin kyllä MP4. Mikä on MP4? Sellainen joka poraa paljon. Ei semmosia. Sellainen mikä on hyvä. Niila, huomasit sä, että mä oon tasan 100 level. Tällainen. Mikä tappaa tämän? Mä oon niillä tasan 100 level. Nyt saat pappa sata yksi. No nyt vaan sata yksi löyli. Varmaan. Joo. Tosakin 30 tonnia. Okei, mä saatan saada uuden levon. Ok, mä saan aika vähän killejä. Niilos tiilos, mutta 4. Frans tilas 2. Se tekee yhteensä 6. Pepere. Mä sain uuden levelin, 101 level. Kaikki. Ai, meikin 3 leveliä. Fissa care alle fi. Mitäs mun MP5 täällä voi? On, ei mun patska tähtää, mutta ihan sama. Mikäs levu täällä on? 12. Mä kyllä vaihdan tää johonkin muu. Nyt. Onks tää muuten hyvä asia? MP7. Pitäisikö jättää MP7? No en mä tiedä. Voi prf. Niin. Sampo, mikä ryttö on MP7? No. Täällä on SMG, se on ei iso niminen ase ja MP7 ja Fennec ja Striker. Kilofall. FR. No. No. Oden mulla on jo. Mikä vetää paljon nämä? On 94. Tää olisi ihan semi hyvä varmaan. Tää on 94. Kokeillaan sitä. Mut ei nyt. Onko niille 7 ihan hyvä? No, tää Oden on kyllä tosi hyvä, mutta... Hetkone! No tää Afar on varmaan ihan sen hyvä. No. Oi, että kun sais tän aseen. No ois kyllä aika
Ois kyllä aika, et... Ei vit. Mikä ois semmonen asia? Tää pitää enemmän lämää kuin MP-sis. Näku, MP-vitollis. PP-bit. Tietikä hommaa ensin vanhaa. Oh, sovre, semmonen. Peirutto. Mikä ääni toi on? Peirutto. Apisäkeer. Ai, että kun mulla on striimi päällä koko ajan. No niin, nyt sitä rediä. Onko mut on niin miten niinku reti? Ja mitä pois ottaa tänkin. Nyt sitä rediä Sampo. No rauhoitu nyt. Virveen. Hetkone. Niillä tää mun tota niin niitä Tää mun sotilasarvon merkki on aika nätti. Eipä ollu. Venos. Ei nyt sitä. Ei ihan oikeesti se on. Mie pelaa niillä kohta 8. No, ota nyt. No haluatteko ite kesken aseitten laiton, niin... Tota... Että laittaa matsi kesken kaiken. Kilo. No joo. Nyt. Pitäisikö vaan laittaa tähtäin tähän? No laitetaan nyt tähän toi nipu tähtäin. Missä on snipu-tähtäin? Tos. No voi, niin mun pitää tossa vielä jonkun tilaa. Välimiestä. Koskaan. Kato toi. Nyt mulla on kunnon tämmönen... No niin. Hello, welcome, home is lovely. Oikeesti Sampaa, nyt sitä reliää. Miksi niillä leftas? Totta. Tuota noin. Nyt se ei ole enää Call of Duty's. Joku on se. Se invas. Hei! Have a day, I can pass the sky. Motta. Eyes blue like a pear purple. Even a black. Eyes blue like a pear purple going down. Oho, siihen mä en pääse näköjään juona, mutta tähän pääsee. No niin, joen, että se on. Mutta toi Niila äsken invas mua 2 kertaa. Mut kun mä inva... Tai kun mä joinasin siihen äijään, niin se...
No mä tapasin niillä tänne nyt. No ei se lähti nyt pois kokonaan. Mulla näkyy koko ajan errore, et nyt se ei oo enää kokonaan online. Paste the dot in. Olet kärännyt keskellä yötä, ootko se? Otetaan pitää tehdä nyt. Läppäsitkin vielä. Sano, ootapa hetki, minä ootan hetken. Kalja. Mikä on hyvä suomalainen musiikki? Mitä suomalaista musiikkia laitetaan? Blessed Audi. Nyt se on laittanut WhatsAppissa mulle, eikö onks toi Arku, joka laittaa mulle WhatsAppissa, on selvää. Blessed Audi. Jos tää on venäläinen, niin mä kilju. Toivottavasti ei oo venäläinen. Hei muuten, tiesitkö sä Frans, että Fortniteen on tullut tommonen taas semmonen, hei Frans, Fortniteen on tullut lahjapaketteja. Fortnite on tullut lahjapaketteja. Siinä on päivitys. Aika pro. Joo, mennään. Ei kun joina mun ryhmä, mä oon vaan pelit chatissa ryhmässä. Mennään Bodena on siinä, minä haluaisin pois. Bodenhaus. Dancing. Oho. Yksi pelaaja ja yksi killi. Rutt olisi ampunut tänne junaan. Tää on mikä tää on hyvä. Tässä. Täällä on muuten ihan semmi hyviä paikkoja, kun ehtii nyt tässä näin. Eiks mä vaan ampunut äsken sitä nopeasti tosta puh. Mä ootille milloin ammuta puff ja ammu. Mietin, jos se olisi lähtenyt liikkeelle, niin tässä on sitten vähän enemmän. Ja siinä osuu tyyppiin. Se olisi osunut tyyppiin. Kolme neuroneista kamaa. Kanaa, pelkkää kanaa. Niin, Rutto, nyt tää on tässä lumialueessa taas. Eiköhän? Joo, mennään. Perä tässä. Okei, se osuu siihen tyyppiin. Tää on ihan vammanen, kun tää talataus, kun tässä on toi tähtä. Joo. Mä itse sieltä pommiutu tätä. Se kuoli.
Tässä talossa äijä. Eiku ei olekaan. Mä vaan katsoin, että se äijä on. Hop! Yes! Miks mä... Kahan toi. Ei. Mä olin just sanomassa, että toi saa osua vaan kerran mulle. Sit mä olin silleen joo. Ei mulla enää mitään mahiksi. Mä haluaisin paistaa täällä ihan kunnossa nipun tähtäimeksi tai semmoiseksi tähtäimeksi, millä pystyt suuvaan. Se olisi ihan hullu tähtäin. Aika helppo. Hei, koita sillä ammuskalla. Kuka veti se? Sinä siellä, hä? Et enää vetä minun tappoja. No, jos tää menee enemmän, on viime mahti se pyöri tossa keskellä. Jos se pyörisi nyt tässä keskialueella, niin se olisi kyllä ihan kiva. Me ollaan ykkösiä. Mulla on joku kuusi tappoa snipullut. Joo, joku veti mua päähän. Miten mä pystyn vaihtamaan näitä? Että niillä on AR ja snipu. Miten Frostner voi olla AR ja snipu? Käytössä. No sehän se nyt tästä kaive. Niilallakin on silleen, mutta en mä tiedä mistä se on saanut. Eikö se saaralle? Tuolla oli sama ase kuin mulla. Pitäisikö itekin laittaa tähän toi äänenvaimenni? Mut mä en osaa käyttää ikään äänenvaimenni aseita. No, mistä mua nyt sitten porataan? Tosi kivaa. Täällä on tää ase, joka ampuu seinän läpi. Irrottu. He muuta. Täällä on tää default. Niin pitäisikö tää laittaa? Tää on tää hitannut. Ai et, se on ihan sika hyvä. Mä oon sitten one shotti ja tossa mun vieressä oli äijä ja se ei huomannu mua. Mun on pakko ottaa pistä, että mä pystyn juosta.
Elä jatka. Jatka. Tiri. Mikä? Oota. Pitäisikö ottaa nää käyttö? Mutta täällä on oikeesti eikö semi hyviä. Esimerkiksi tää MP5 tässä. No ei oo semi hyviä. Onks mun nyt tää? Yes! Hostile dropping into the area. Watch the skies. Joo. Mutta eikö saa sen jälkeen musta tulla takaisin? Mite? Kiitos, kun vedit sen. Eikö niinku, mä olisin muuten kuollut sinne. Mä olin jo kuollut. Mä olin tasa yksi hoppa. Niin, on mulla tää. Jes, mulla on tää. Tää ei melkein liiku ollenkaan. Tää on ihan hullu. Tosta voida. Joo, mennään. Venos. Oikeeta ammuta. Mä vedin se, kuka ampu sua. Jep, mä vedin se. Tuuks sä takas, kun sä oot käynyt pelaamassa? Eiku siis syömässä. Mistä mä oon snipata? Ei mä oon snipatakaan. Se oli joku porraaja. No juu! Pam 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 pam. Ai vieläkö? Joo joo. No ei ihme, että kaikki targettaa meitä. Jaksaa, se ei ottanut sitä. Eiku ai niin, mutta jos mulla olisi ollut snipu pistooli, niin mä olisin voinut vetää tuo. Kerran se sote. Ai toi vetää noin paljon vihasta. Se on vaan niinku yks asuma. Torjuntaa tämä haulka. Ei muuten. Onko tässä nyt sitä? En oo mennä sen tuolla strikeen. Why must it? Enemy soldier in the area. Mä vedin sen heti snipulla se kuka. Tuliko muka? Mä en lähde kahta pelaajaa sinne. Oho! Joku. Mikä? Okei. Okay.
Pitää kerää, pitää laittaa. Mutta... Miksi toi ei osu? No, GG, Almeri. Ei rutto, meidän pitää pitää enää 4 killiä, niin me voitetaan. Mulla on vielä muuten vaan yhden ykkösen tosta. Mulla on 14. Mä vedän sen vika tapa. Mitä? Mis Aaro? Aaro on tota... Milloin Aaro lähti? Se lähti oikein sitten. Tuo enää yksi kille. Meillä on se ei, ja sain sen vikan kille. Sait. Eiku, se oli toi meidän tiimi, yksi toinen tiimi. Mä olin just ampumas tota. Näin, se mä oon tossa vieressä just ampumas. 15, 5, 12, 5, 38 tonne. Nois, mä sain 38. Mä vedin melkein sua enemmän HP:ta, vaikka mulla oli vaan 15 tappoa. Siis äijä veti noin monta kingiä, noin ihme, et meillä oli noin paljon pisteitä. Mä vedin vaan 2 ja toi... Ui jumpi, mä en edes syömä. Mä en edes syömä, niin minä... Nois. Ai ja saa kohta to. Napissa näissä. Okei, okay. Ei mitään, okei, okei. Okay. No köyhän tuokin, köyhän tuokin. Appissa näissä. Tää juu, semmonen. Semmonen sitten. Joo. Karusikati. Hei Rutto, mulla ei ole tässä vielä. Mä haluaisin saada tän tähän tai... Mä haluaisin saada... Minkäs mä haluaisin saada tähän? Tää ois kyllä varmaan aika kova. Tai... No, tämä kyllä on ihan... Simi hyvä. Mä tykkään jotenkin näistä, joo, ihan hyvä. No tääkin on ihan... Ai mulla on tämä! Ahaa, no sitten! Takaisin mä tota käytän, jos mulla on se. Onks mulla nyt kaikissa aseissa se, missä on toi tähtäin? No, sittenhän mulla on HDR-säkin se. Boom, boom! Boom, boom, boom! Vois mennä yhteen matsiin. No mennään nyt. Yhteen matsiin itse mennään yhteen matsiin. Pitäisikö vetää ihan pelkkää snipulla? No vedetään pelkkää snipulla. Snipulla vedetään pom pom. Snipulla vedetään pom pom. Pum pum snipulla vedetään pom pom. Snipulla vedetään ihan pum pum. Pum pum snipulla vedetään pum pum. Vedetään vaan ihan pum pum snipulla pum pum. Milloin kohan se yks tulee, se on tyli kohta ja syön. Ja mä just oon menossa matkin, siinä on kyllä liimaa.
target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Niin tänään pitäisi olla se Arto Even tai se tässä nyt tää. Mahtaus. Mitä minuuttia vielä? Mitä vuorotusaa, kuinka paljon se päivittää? Ei ruutta vuorotusaa niin pitkään. Mennään vaikka... Tämä on mun kaara tässä. Onko tää totta, että... Tää on totta. Pelas nyt. Tekkäis mä laitoa tän. Tässä ei vissi ole. Hustle up!
Ottaakin tuolla vielä tähtäin. Mutta tähtäin tulee vähän myöhemmin olla. Mutta ei se ole. Enemy soldier incoming. Gas is moving. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Now. Terve. Joo, mä oon matsissani. Minä etä käy vessassa nyt. Toi on mikki pois. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Enemy UAV overhead. Inside this circle. Now! Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy launched an advanced UAV. We're enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Mä sain uuden scoopin. Tää on semmonen uuden scoopin muodon tähän. Aseeseen. Oho. Mihin? Mä oon vieläkin matsissa. Mä sain niinku sepunissa jotain 6 killiä. Okei. Okay. Esa Timlin. Haito sitten Esa. No joo. Mulla on kolman perä, okei. Tivon perä. En mä nyt kesken matsia viivaa. Parhaimmalla 64. Ei, 64 tappaa. Eihän tässä ole mitään aikaa. Tää kestää niin kauan, kun ne tyypit, kun kauan ne tyypit. Sit kun yksi tyyppi saa sulta tappaa, niin joo. Terve. Bon tiva, spera. No, pelaan sitten yksi. Verras nyt, ei kuvaa, se oli vaan toi. Tuoks mulla joku ihmeen takas, mutta ei oo. Hei, tossa äijä. Ei oo kauan. Aha, on. Mit? Okei. No joo, ei taisi kuolla, jos ei elää jaksossa toi stormi. Anu, et menee tonne. Ei. There's a moon. Lataa, kiitoksia, lataa. No
Eikä sun mitään järkeä, jos mitään luotia ei. No juukkelis. Mä oon aina halunnut tommosia lisä. Oho, me johdetaan noin monella. Okei. Okay. Äsken mä oltiin ihan viidellä ihan tosi. Mikä, mitä? Ei, mä oon saanut ihan hetkessä. Eikä paljon tappoja. Missä ne tyypit ne niinku on? Enää jaksa. Kiitos, Stormi. No elä jaksaa. Ku pukku nyt takaa ampua. Mitä me enää tarvita? Enää ku 5 killiä. Mikähän toikin osuma? Ois pääkin voinut olla, mutta no. Ei tällä kertaa. Ei, se oli vaan toi shotti, niin mä oisin voittanut. Pris, vetäkää se yksi. Nyt vedätkö se yhden tapon. Se on mun vika killi. Se on mun vika killi. Ymmärrätkö peli? Et se on mun vika killi. No sano, se on mun vika killi. Se on mun vika killi silloin. Niin, se on kakka. No sano, se on mun vika killi. Se on mun vika killi. Kato, kato, kato. Noniin, okei, okay, 26, 5, 13, 5 ja 50 tonnia. Ai, ja tää pelas vähän kauemmin kuin minä. Ai jaha, toi on noin iso levuna. No näkyy, niin 100 levua pitää aina mukaan aina pelaamaan, mutta se ei oo niin haista. Diimari Ahmed Wahe. Wow, wow, wow. Diimari Ahmed Wahe. Diimari Ahmed Wahe. Wow, wow, wow. Mutta mitäs mä nyt... Mitäs se nyt sanoo se yksi, että pitää laittaa, että saa se kaksos, että se piti... Store. Ui jumpa, täällä on jotain tämmösiä. Tää on aivan perästä. Ja tämmöstä. Tämä on tämmönen. Kutsumpa tämmönen joulu. No eihän nää mitään. Mikäs se nuo? No monen. Mikäs se oli ne? Se oli, että se on... Mikäs se oli? Fast way. Miten se nyt saa sen, että niinku pystyt käyttää kahta semmoista parempaa asetta? En mä tiedä liippuksi, onko se nyt joku ihme 100 levu, että pitäis niinku mä oon 100 levu. Onko se joku 500 levu, että niinku 155 levu, että pystyy tehdä se. En mä ees kattoo se tyypin levu, kun sen on tappu, mutta... No ihan sama. Mutta tää on jo se hyvä maasto. Tämäkin on ihan hyvää. Mikäs on nyt tosi hyvä? Semmonen, missä näkyy tätä oikeeta aseen tätä. Ihan niinku tän oikeen aseen sitä juttua vähän. No tuttu tuu. Tässä näkyy aika paljon. No. No, tässä näkyy. Hei. Hauska.
Tipkoje. Mites kun tän, tää ihan läpällä? Tää ois varmaan aika hyvä maasta juttu. No, pidetään tätä ujumaa. Tuli kommentti. Minä oon isompi levu kuin sinä. Haista kakka. Minun video tuli kommentti. Nyt käydään katsomassa, minkälainen kommentti se on. Onko hyvä kommentti vai paha kommentti? Frans Timmin. Terve! Terve sunnekin! Moro! No, moi. Aika kova tyyppi me kyllä on. Kahdeksan sekuntia jäljestä tulee. Okei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tässä on 8 sekuntia jäljessä tulee tämä video. 8 sekuntia jäljessä tulee tämä video. Kaksi katsoja, ketkä minua katsoo. Ketkä kaksi katsoo minun videota? Kaksi katsojaa tällä hetkellä. Ujumpe. Mulla on katsoja mun striimissä, venaa. Kaksi. Mitä? Kaksi kommenttia. Kaksi likeä. Tää on ihan hullua. Usennätys. Kaksi katsojaa. Hei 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 hei. Missä se nuo on se? Missä se nuo on? Et näkee. Kolme likeä. Oi jumpe. Missä ne näkyy? Hei rutto. Liitossa livet sä et. Ja se pelasi munkaan äsken. Mä tiedän, Frans Timlin. Sä pelasit munkaan äsken. Joo. Niin sä pelasitkin. Mut kuka toinen tätä katsoo? Mistä mä näen, ketkä tätä kattoo? No en minä näe, ketkä tätä kattoo. Ihan sama. Ainakin Frans kattoo. Sen mä tiedän. Yksi katselu. Kolme katselukertaa. Kaksi katselukertaa. Neljä. Viisi. 2, 1, 4, 5, 11. Ketkä kaikki 11 on kattonut mun livestriimiä, kun mä pelaan GTAta? Please kertokaa, ketkä kaikki on kattonut mun video. Toivottavasti aika moni. No joo, ihan sama, mennään pelliin. No juu, näin. Onko minulla vieläkin kaksi kattoja? Oh. GTA on päivitys, tulee varmaan uusi mappi, GTAhan se on varmaan pelkin, mutta ihan sama. Ei kyllä tuu uutta mappia. Sen mä tiedän. Se oli fake. Mut lumi saattaa tulla GTA, mut Fortti tulee ainakin se lahjapaketti juttu ja sitten... No, ihan sama. Oho. 155 levoa. Mun tulee aina näin hyvin pelaa. Mä oon itekin niin hyvä pelaa. Jou, mä oon hyvä pelaa. Älä kysy. Älkää kysykö siis. Koska mä oon tottunut siihen mun TV-streamissä, on vaan yksi tyyppi. Ketkä kaksi siellä voi olla siellä mun TV-streamissä? Aika harvinaista tämmönen. Hei sun kakka. Ujumpe. Frans Timlin on laittanut mun snappia.
Mun snappi on Ashiren. Käykää ädää. Mun jumpe. Niilo on uusi sätti. Mä laitan sille, kun se laittoi mulle kysymysmerki, mä laitan sen väärinpäin kysymysmerki. Haista kakka Niilo. Hei hei! Mun ihan hullu sniperi. Haista kakka. Kato, mä teen emoten. Jee. No mistä mua ammutaan? Ai sieltä mua ammutti ammu sää. Hei, mä pääsin matsiin. Kuudelkaa tää ääni. Ottakaa, mä tein paremman. Täällä on venäläinen Putin. Putin on meidän kapteeni, ei kun ei olekaan. Mulla on vähän niinku Sauli Niinistä, mutta on vaan tumma ihana. Piipsa possu. Fortnitein tuli lahjapaketit ja lumimappi vähän niinku Captain 2 iso ykkösen. Tää oliks se Captain 2 iso 2. En sitä tiedä. Uppaa! Hei, mä oon kohta Tokio. Kato, mä oon aika Tokio drifti. Mä asuin tonke. Hei. Älä poro! Haita paska. Tolmasella paskalla on minut poro. Katsotaan kuka poraa ja millä. Ne tolleen porataan. Entä sun äijä? Mä verran tuon äijä alas, että no mistä en tiedä, onko se tyttö. Mennään kuinka monta kattoja mulla. Nolla. Haista kakka Niila ja Frans. Haistakaa suora, suora ja pitkä ja leveä paska. M4A1. Totta kai kaikki käyttää M4A1, koska se on paras, se mullakin on se. Voi chikko mennä pois tätä paskaruudusta, kiitos. Mulla on vaan 2 killiä ja mulla on 0. Ei paska. Paska peli. Ei oo kauan olla. Kato, mä sanoin, et ei pakko kauan. Te luulitte, että mä kuolen silleen. Mä kuolin. Tehän nyt, tai kun, jos joku toinen poraa mua, niin mä poraan sitä. Advanced UAV, we're exposed.
recon. Send it over. UAV entering the AO. Oh. Enemy launched an advanced UAV. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Mulla ei oo paitaa. Jää. Haita kakka. Kuola. Kiitos kun kuolit. Toi on yhden levosen päästä sataa. Mit? No okei. Okay. Tuli se tunne. Voi pirsu! Katso se kuvaan, arvaa toimiko kuva. Toi toimi. Kuka kauan mun Fortnite lataa? Hei, Fortnite. Lataa. Okei, mun Fortnite lataa vähän liian kauan. Entä GTA? Kuinka kauan GTA vielä lataa? No, 72 minuuttia. No on GTA-sakin joku aika iso päivitys vissi. No joo, ja mulla on vaan 4 tappoa. Kostaa enemmän, kun mä alan killstreakkaa kaikki. Lähestäkää passiivinen. Siitä ladataan ja... Mä katso, että se oli tyyppi. Mä en ois ampunut sitä, mä oisin vaan jäänyt katsoa sen jälkeen. Where's that recon? Send it over! UAV is in the AO. Tiedätkö, missä mä tiedän, että tää on suomalainen? Sit koska tää ei osaa pelaa tätä peliä. Se kupeen pelään erään meidän uppa. Okei, voin mäkin käyttää sitä MP5:stä, jos te haluatte. No ja okei, ja... Siis okei, ja... Termiitti! Come on, termiitti! Mistä yksi termiitti poraa mua? Eiks nää yhdet termiitit poraa mua vaan sillä... Miks te poraatte mua termiitti? Taistakaa passi. Passiivinen. Se mä ootin vaan kato, että se kääntyy, niin voidaan ampua päähän. Opettaa se poraaminen, älä yritä! Pirkule! Okei. Okay. Tää tulla voi tämän maksin loppuun, en minä jaksa pelata tätä.
Vedetään nyt teille nyt se on tullut paska. Mä katon puhelinta. Sori, jos tää on tyylisä striimi. Eikö ei niitä ole kattoa, mä ei oo kakkaa! Kun ei oo kattoa ikään missään. Katsotaan TikTokki. Mit se on? Et mun muna leikataan pois. Hei, mutta enkö mitä tapahtuu, jos mä kävelen tohon? Okei, okay, ei mitään. Mene pois. Älä. No eli sitten. Et paska. Ujuma. WhatsAppissa lähetetään video. Riitti. Tämmöstä kaveri suhdetta vähän. Älä please ammu. Ui, pyrkulekku. Aha, toi ei tapassu sykkönen. Älä yksi pyrkulee jonne. Upea, miksi sä ammut minua? Minä ammuin takaa. No jes, mun tees viiden, se on se paskapeli. Mä haluaisin olla ykkönen. Sä et semmoset puraukset. Tähän tuokin päin, että se paranoo 9, 2. Mä oon valmiina, että mä saan 18 tonnia. Aha, mä sain noin paljon. And that form, get this balloon me. Yks, kaks. Get balloon me. So I'm that form, get this. Se peli koira. Ai itse mä haluaisin katsoa tuon elokuvaan. Mä haluaisin katsoa tuon. Charm City Kings. Miksi mulla ei oo sitä HBOta? Passi!
Okei, mä lopetan sitä. Clone prank on Omegle. Classy movie was that? I'm sorry, it's classy. Lopeta striimi, alan kattoo varmaan YouTube. Imahi, this is my kingdom.